Joo. Joutu kännykällä äänittää. Vähän paska ääni, mutta vedetään silti. Tässä on teille Utran sankari, täyspäivän narkkari, joka laulu starttasi. Kerron teille Shakirudun mestari, välitin ekstasiasta, joka kolli hektahti. Kierro en oo, mutta mutkainen kyllä, pers läpi kovana ja tunteeton kyrpä. Syypää olen kaikkiin matseihin jään, joka janun ja muijien katseesi. Musta tuntuu hyvältä katsella maisema, iltasi Utra alkaa budilta haisema. Joensuun getto, mitä se ois? Muutakaan piirilaskusmies pomppii tielle puun takaa. Utran kovin jäpättää vaan mättää. Räppää varmaan ja kaadulla paiskaa kättää. Mättää jotain tämän päässä varmaan. Tuleeko mun suusta totuttaa vai paskaa? Vittun kovi räppiä, kovi tekstei, Ville muittakaa pärisee tekseis. 8-0-1-0, vituttaa ja on paha olla. Huutakaa nyt 8-0 ääle Ville kierrolle ja säätelee taas uuden käänteen. Pisti sukka varten heille haisevat pussitkin, jokainen on hyvä, jos vuota minun kohta tuntikin. Ville Minnarin vaan taas punnihti on se apina, joka pistää suut kiinni. Tiputtanko, kiduttanko, mitä mä keksisin. Ville setti parempaa kuin altistie seksisi. Utran kovin jäpätälmä mättää. Räppää varmaan ja kaadul paiskaa kättää. Mättää jotain tämän päässä varmaan. Tuleeko mun suusta totuttaa vai paskaa?